Lupaosakkaan metsästyksen päättäminen omanriistapalvelussa. Metsästysseura tai seurueen omanriistaan merkitty metsästyksen johtaja tai yhteyshenkilö tekee pyynnin päätyttyä lupaosakkaan metsästyksen päättymisilmoituksen. Jokaisen lupaosakkaan on päätettävä metsästys, jotta luvan saaja voi maksaa pyyntiluvat palvelussa. Kirjaudu metsästyksen johtajana tai seuran yhteyshenkilönä palveluun. Siirry luvat näkymään. Jos lupia on useampia, tarkista, että olet päättämässä oikeaa lupaa. Lupapäätöksen ja liitteet voi jokainen seuran jäsen ladata täältä. Klikkaa osakkaan metsästyksen päättäminen. Täydennä tiedot metsästyksen päättymisestä. Punaisella tähdellä merkityt kohdat ovat palvelussa pakollisia. Valitse metsästyksessä käytetyn alueen pinta-ala tai osuus metsästysalueen kokonaispinta-alasta. Valitse metsästysalueen tyyppi. Jos metsästysalueelle ei jäänyt hirviä, merkitse jääväksi kannaksi 0. Pohjois-Suomessa metsästyslain 8. pykälän alueella valtionmailla metsästettäessä riittää, kun ilmoitat metsästykseen käytetylle alueelle pyynnin jälkeen jääneiden hirvien lukumäärän. Ilmoita myös metsästysalueelta kuluneena vuonna löydetyt muista syistä kuolleet hirvet. Jos metsästysalueella esiintyy muita hirvieläimiä, merkitse arvio yksilömäärästä sekä kannan kehityssuunta. Täydennä myös muut vapaaehtoiset tiedot. Merkitse lopuksi pyynnin päättymispäivämäärä. Voit tallentaa ilmoituksen keskeneräisenä, mutta vasta lähettämällä päätät lupaosakkaan metsästyksen. Metsästys on nyt päätetty. Maksutiedot näkymästä näet saalista kertyneet pyyntilupamaksut osakkaittain. Voit perua osakkaan metsästyksen päättämisen ja muokata tietoja siihen asti, kunnes luvansaaja on sulkenut pyyntiluvan.